No niin. Joo. No niin. On. No niin. Tää on jotain. Trust me, I know what I'm doing. Kyllä, hyvin menee. No niin. Joo, mennään eteenpäin, mennään. Se otti että Joo. onko siellä semmoinen isä? Kyllä mennään, joo. Hyvin menee, joo, eteenpäin. Komeat saarot. Oh. Noin, mennään eteenpäin. Mennään. Joo. Noniin. Joo. Niin. Joo, mennään eteenpäin. Noin, mennään. Joo, noin, mennään eteenpäin. Joo. Hyvä. Hyvä, kun sanoo, että Joo. poroa ärsyttää, jos kiskoo. No kyllä, joo. Voin kuvitella. Onpa kauniit maisemat. Kyllä. Joo, mennään eteenpäin. Joo. No vähän. No niin. Joo. Matka. Mennään Hops, hops. eteenpäin. Eteenpäin. Mennään eteenpäin. Joo, mennään. Hops. Hyvä. Joo. Hyvä, mennään eteenpäin. No onpas nyt jano. Joo. Nyt se lähtee. Joo, hyvä. Hyvä. Markissa ottaa sitten. Joo. Hyvin eteenpäin vaan. Mennään eteenpäin. Niin vaan. Mennään eteenpäin. Mikähän se taikasana sulle on? Niin. No niin, jatketaan. Joo. Mennään eteenpäin. No niin. Ops. Kuka tässä niinku määrää? Joo. Tää on kyllä makeeta, kun ei oo ketään ohjaa. Tää on hieno kokemus tämmönen. Muka tässä hallinnan. Joo, kyllä. No niin. Sittenkin tyylikkäästi kömpii täältä ylös. Joo. No niin. On turvallisuussyistä, ettei tässä käy vahinkoja, niin nämä sarvet leikattu. Okei, joo. Se on poron sarvethan on niinku maailman nopeiten kasvava luu tältä kudossa. Okei. Kasvaa kesällä kiima-aikaa jopa 2 senttiä vuorokaudessa. Joo, ja sitten kerran vuodessa tiputtaa ne sitten. Joo, no syksyisin tiputtaa normaalisti. Tää on ihan hassua, kun pitää vaan seistä tässä. Näillä on hyvän näköinen torkkeli joku. Mene tuonne toiselle kaistalle nyt siitä. Yksi on tullut ihan meidän perään. Tästä tulee makea. Voi jestas. Tässä on oikein. Ei oo totta. Äijät on lähtenyt nyt vähän lauantai-reissulle. Keskellä Tämähän on tietä kaikki, kato, sarvet kyllä on sarvipäin.